ensimmäinen osuuden juoksijat Noora Helmeri, Amanda Nuustom ja Sofia Ylinen kaartavat. Amanda Nuustom radalta 4, todennäköisesti vaihtoon ensimmäisenä, näin vaihto. Onnistui toisen osuuden juoksijat ovat Valentina Lemettinen, Seinäjoen joukkue, Linda Sunni ja Emmi Nortunen sitten Seinäjoen urheilijain ykkösjoukkueesta. Ja sitten taas siellä kaarteessa, pohjoiskaarteessa viimeiseen vaihtoon, kun ankkurit lähetetään matkaan. Iris Marjanen, Liina Holmberg ja Kiina Kangasniemi juoksivat kolmannen osuuden ankkureina Emilia Kangas, Emmi Lindin ja Aara Minkkilä. Ja yhdistetty joukkueiden voiton